Me ostettiin maatila Suomen pääkaupungista. 2 viikkoa sitten oli meidän yrityshistorian merkittävin päivä, kun me ostettiin Haltialan tilaa Helsingistä keskeltä pääkaupunkiseutua. Meillä on alle 2 kuukautta aikaa saattaa meidän pihapiiri siihen kuntoon, että se on valmis ottaa vastaan kaikki kesän tilavierailijat. Pihapiiri avataan siis 1.6. eli 49 yön päästä. Viime päivät onkin sisältänyt paljon valmistelutöitä. Tila ja sen rakennukset vaatii pientä kunnostusta ja tässä me pohdinnaakin yhden eläinaitauksen kunnostustarpeita. Touun keskellä mä pongasin meidän Pirjo Lampaan ikävöimässä hänen lumiokista kaveriaan Lännentilan Lenni Lammasta. Tässä Eli laittaa paikalle infotaulua meidän kevään aukioloajoista. Meidän lampala on auki vanhojen aikataulujen mukaan tiistaisin, torstaisin, lauantaisin ja sunnuntaisin. Täällä te pääsette ihastelemaan näitä meidän lampaita ja heidän karitsoja. Viime viikolla meidän lampailla oli kerintäpäivä, joka suoritetaan meidän tilalla 2 vuodessa. Tässä näkyy lampaita ennen kerintää ja kerinnän jälkeen. Lampaiden kerintä on tärkeää lampaan hyvinvoinnille ja terveydelle. Keritty villa kerätään talteen ja näistä tehtyjä lankoja on mahdollista ostaa meidän tilamyymälästä kesän alussa. Tähän rakennukseen onkin valmistumassa tämä kyseinen tilamyymälä ensi kesäksi. Lisäksi me ollaan rakennettu näitä pieniä ruokakärryjä, joista me kesällä myydään muun muassa rieskapizzaa. Tässä on 1 pizzeria seinistä valmiimpana. Te haluatte Haltialan tilasta rauhallisen, luonnonläheisen ja aidosti elämyksellisen maatilan, jossa yhdistyy eläimet, hyvä ruoka, rento yhdessäolo sekä matala kynnys tulla. Sitä me ollaan rakentamassa nyt teille. Tervetuloa Haltialaan 1. kesäkuuta alkaen.